Kyllä, ehdottomasti. Valheella ja viekkaudella. Itse en usko siihen. Siinä on kyse taakasta. Koko Suomen poliittinen järjestelmä on suunniteltu korruptoimaan ne, jotka sinne lähtevät mukaan. Protestiääni, kovempi protesti. Protestilaulu. Se vaan on sillä lailla, että tässäkin maassa on paljon. Sanotaan, että kansa on tyhmä ja kansa ei tiedä. Kaikista tyhmintä on se, että meillähän on valtiovarainministerinä kokkolainen peruskoulun opettaja, joka pistää nimensä johonkin Kreikan takuusopimukseen, missä on kymmeniä tai satoja sivuja englanninkielistä tekstiä, jota hän ei ole lukenut ja jota hän ei pystyisi ymmärtämään, vaikka lukisikin. Ja tätä kautta Suomelle on saatu aikaan kymmenien miljardien velkavastuut. Se vasta tyhmää on. Se, että meillä on korkeimpina päättäjinä tollaisia ihmisiä, niin se vasta tyhmää on. 200 on helpompi lahjoa kuin monta miljoonaa äänestäjää. Varsinkin kun niiden 200 lahjomiseksi tai kontrolloimiseksi ei tarvitse kontrolloida ketään muuta kuin sitä puoluejohtajaa ja eduskuntaryhmän puheenjohtajaa. Ja ne loput äänestää kyllä sitten puoluekurin mukaan. Tämä on helpompi lahjoa yksi EU-komission puheenjohtaja, jota kukaan ei äänestä virkaansa eikä pois siitä. Se on jo aika niin kuin pelottava asia tuolla tasolla. Nämä parhaat esimerkithän siitä, että niin kun kansanäänestyksiä on uusittu peräperään, oli siinä vaiheessa, kun EU:n perustuslakia runnottiin väkisin läpi. Ovat suvaitsevaista ja sivistynyttä ja mukavaa kansaa. Kussakin jäsenmaassa olisi mahdollisimman paljon sellaisia ihmisiä, joiden business, työpaikka, toimeentulo riippuu siitä, että pakolaisia otetaan aina vaan enemmän ja enemmän. Loistava esimerkki on Stephen Elop, joka tuli ja pisti Nokian nurin ja lihoiksi. Älä tule Suomeen heimona, klaanina, laumana, vähemmistönä, kansanryhmänä, rosvojoukkona, äläkä valloitusarmeijana. Meillä suomalaisilla on velvollisuus menneitä ja tulevia sukupolvia kohtaan säilyttää Suomi elinkelpoisena maana, jossa suomalaiset voivat elää oman kielensä ja kulttuurinsa mukaista elämää. Myönnätkö olleesi perustamassa hommafoorumia edes? Kyllä, no sen voi myöntää joo, ja siitä ei ainakaan vielä ole niitä ehdottomia vankeusrangaistuksia jaettu, ja jos tulee, niin Matiashan menee ensin, niin tämä voin kyllä myöntää.